Noin. Nyt on ovet paikallaan. Nyt voisi alkaa näiden ikkunoiden karmien tekemiseen. Eli siihen ikkunat tulee tämmöisillä kumilistalla, mihinkä tulee tällainen kiila. Niin toiseen puoleen tulee ikkunalasi ja toiseen puoleen sitten tulee tällainen, se tulee niinku pellin päälle. Ja tää on vähän paksumpaa peltiä, niin sillä meinasin tehdä tähän reunustat. Ja siihen sitten laitetaan lasi kiinni näillä. Mut mä alan värkkäilee näitä reunoja siihen. Katsotaan minkä näköinen sit tulee.
niin. Näin pitkälle me päästiin nyt tässä pääsiäisviikonloppuna. Siinä oli monta tuntia hitsaamista ja rälläköintiä. Ja oven kahvakin saatiin pelaamaan toiselle puolelle. Toista puolta en ole vielä tehnyt. Se tulee tossa samalla viisi niin kuin tälle puolelle. Ja ensi kerralla sitten varmaan aletaan noita ikkunalaseja tuohon mittailemaan ja suunnittelemaan. Ei mitään, me nähdään taas viikon päästä. Se on moro!